Tehdään tähän keskelle vielä vähän tämmöistä elävyyttä. Vedetään tästä valkoisesta, sekoitetaan vähän tätä. Tulee tämmöistä. Vähän niin kuin siinä olisi tommosia, mitä ne nyt on, emiä. Laitetaan vielä lopuksi tätä helmiäistä. Noin kolme sipasua tuohon yläosaan. Terälehtien viimeistelyä ja sillä mä tarkoitan tämmöistä, että mä laitan vähän tämmöistä tuohon ihan reunaan tämmöistä. Tulee tommonen vähän paksumpi valkoinen maalireuna siihen sitten. Lennä, lennä, leppäkerttu ison kiven juureen. Lennä, leikki